Kaikki duunit tulee kerralla, sit on pitkään hiljasta. Mitäs sun lapses? No kuule Vani, käy viitosta luokkaan. Juniorilla on vaikeuksia kielissä. Ai, mulla tää tuota kielepäätä kyllä on, mutta jotakin sitä aina tullut toimeen noille ulkomaapelleen. Joo, ottaa vaikka kädet avuksi. Joo, suomalaiset on turha ahdistuneita, niin pitäisi tulla enemmän ulos kuoresta. Joo, se on ihan kuin mun suullani. Ja loppujen lopuksi on niin erilaisia noin ulkomaalaiset meinaa, niin kuin englantilaiset ja irlantilaiset. Samanlaisia jäykkäniskoja on kuin härmäläiset. Kolme, neljä. Mä olin toissa kesänä hevosvankkureilla. Viisi. Irlannissa oli jumalattoman fantastinen saari. Seitmiset pienet kansat ymmärtää toisiaan niin irlantilaiset käsinsä. Niin ja bulgaritkin tykkää suomalaisista. Kato kun ne kun Suomen kaati Jeesus Turkin sodasta. Muistaa kyllä, muistaa. Mistä on vaan turhan ennakkoluuloni. Venää. Eikö mä ymmärrä meidän pikkutuntia, että mun vaimo ymmärrä muu? Toi on kuule sun vanha selityksesi. Sä voisit joskus ajatella, että mullakin on tunteet, että mäkin haluan elää omaa elämää. Kuules Terppä, ei toi on niin yksinkertainen juttu, kun miehen täytyy ajatella perheen toimeentuloa ja sillä lailla. Lopatkaa sinäkin ne rahas, kannu tommonen lasileuka. Totta. Jumalauta muija! Eikö sä saa edes duunissa rauhassa? Ymmärrä. Joo, se on toi erilainen psyyke. Erilainen psyyke.